Sisällissota näkyy Turun kaupungissa hyvin vähän. Meillä on joitakin muistomerkkejä. Meillä on 2 valkoisten muistomerkkiä ja 3 punaisten muistomerkkiä, joista uusin on Ismo Kajanderin rasti 535 tässä Kurenkaivon kentällä Sirkkalan alapuolella. Se muistuttaa meitä siitä, että Sirkkalassa oli punavankileiri silloin vuonna 18. Ja oikeastaan tämä Sirkkalan kompleksi on meillä paras muistutus sisällissodasta Turussa, koska täällä silloin heti sodan jälkeen tänne perustettiin vankileiri, jossa parhaimmillaan tai pahimmillaan oli 3500 vankia.